Shut the fuck up. Oh, sorry. Oh. Das ist die Wintertour. Action zusammen und keiner ist allein. Und an die Ende zum Himmel, komm, lasst uns fröhlich sein. Wir klatschen zusammen und keiner ist allein. Wir klatschen zusammen und keiner ist allein. Jawohl! Ja, sehr danke. Siinä tulee oikein kunnon hydrauliikka. Levyt siellä välittää. Von den Öpfelsorten nehmen wir einfach gerade aus dem Schotel. Das ist immer ein bisschen gemischt, oder? Ja, genau. Und machen Sie das als Hausflug? Ja, ja, genau. Richtig, ja. Jägermusik, ja. Hevosvetoinen kääntöaura, tämä toimii aivan automaattisesti saran päässä kääntyy, eikä hevosen kuljeksi kävellä saran päästä toiseen. Tämä on vallankumouksellinen, täällä voi nyt tulevina vaikeina aikoina suoriutua Suomen vaikeasta kivisestä maasta hyvin nopeasti tämän koneistuksen jälkeen, kun siirrytään hevosvetoiseen maatalouteen. Kiitos teille. Nyt kun se kääntää. Komeat hevoset. No niin, hollai. Sitten se kääntää toista.
Ja meneekö se, ei vetääkö se kulmittaa sitä? Siinä on neljä. Jarkka. Jaa, onko back? Mutta täytyy zoomata, jos olet niin lähellä. Oh, no niin, nyt sitten. This is Sveitsi sauna. Sveitsi sauna. Sveitsi sauna. Sveitsi sauna. Okei, ja mistä se sauna? Painat siitä. Top. Nummer 12, gelbe Farbe, Flohmarkt, Nostalgie 1. Ein sechsjähriges Mädchen mit einem Rostschwanz und einem Teddybär. Am gelben Stand Nummer 12, Flohmarkt, Nostalgie. Schon Vater freut die Tür.